Siltala-näyttelyssä on historiallisen aineiston lisäksi mukana nykytaidetta. 4 virolaista taiteilijaa ja 4 suomalaista taiteilijaa. Tämän nykytaiteen tehtävä tässä näyttelyssä on tuoda esiin ehkä sellaisia kriittisiäkin äänenpainoja. Käsitellään identiteettiä ja nationalismia, kansallisuutta eri näkökulmista. Ja sitten tietysti myös kuvataan sitä tämänhetkistä ihmisten elämää Virossa ja Suomessa. Suomi ja Viro itsenäistyivät 100 vuotta sitten, ja yhteydet Tallinnan ja Helsingin välillä kävivät vilkkaiksi. Jo 20-luvun lopulla kaupunkien välillä kirjattiin 15 000 matkailijaa vuodessa. 40-luvun lopulla tuo lukema oli 0. 60-luvun puolivälissä liikennöinti alkoi uudelleen ja 15 000 matkailijaa kirjattiin vuodessa. 80-luvun lopulla tuo lukema oli noussut 100 000, 90-luvun puolivälissä jo 1 000 000. Ja nykyään Helsingin ja Tallinnan välillä matkailee miltei 10 miljoonaa ihmistä vuosittain. Miten tähän on tultu? Tervetuloa Silta-näyttelyyn.